Alphabet Twist. Näin sitä pelataan. Tämä on Twist, alfabetin käänneltävä sukulainen. Tarvitset käänneltävän kirjainkuution ja seuraavat asiat. Peli kestää yleensä puolesta tunnista tuntiin. Twist on hauskinta, kun pelaajia on 2–4. Mutta peliä voi pelata myös yksin. Twist sopii loistavasti sekä viisastelijoille että lörpöille. Pidä bluffaajat etäällä pitämällä kielitoimiston sanakirja käsillä. Näin se etenee. Päättäkää itse, kuka aloittaa. Voitte esimerkiksi valita aloittajaksi sen, jolla on pienin jalka. Twistissä on tarkoitus muodostaa sanoja, joista saa mahdollisimman paljon pisteitä. Jokaisesta kirjaimesta saa tietyn määrän pisteitä, aivan kuten alfabetissa. Twistissä sanan on oltava vähintään 3 kirjaimen mittainen. Tiimalasi näyttää, kuinka paljon pelivuoroon on käytettävissä aikaa. Ja peli etenee. Kukin pelaaja muodostaa vuorollaan sanan. Tärkeää. Sanan saa muodostaa kulman yli, mutta ei viistoon. Erona alfabetiin, uuden sanan ei tarvitse yhdistyä kirjainkuutiossa jo oleviin sanoihin. Mutta saat pisteitä myös vanhoista sanoista, mikäli sinulla on onnea. Pelin voittaja on se, joka ensimmäisenä saa kokoon 100 pistettä, tai jolla on eniten pisteitä 5 pelikierroksen jälkeen. Peli voi alkaa.